Kimmo Kuvaja, Crocodiles naiset, päävalmentaja ja hyökkäyksen koordinaattori. Eli Samu Juppo on nimi ja puolustuksen valmentaja, puolustuksen koordinaattori. Terve, olen Riku Alakoskela ja valmennan Crocodiles naisissa hyökkäyksen linjaa sekä puolustuksen linjaa. Hello, my name is Justin Sodeler. I play for the men's team, I'm the quarterback, and I am the quarterbacks and receivers coach for the women's team. No, takana on pitkä off-season ja paljon asioita saatu tuotua sisään. Se on sujunut erittäin hyvin, on tullut uusia pelaajia ja porukka on kehittynyt tosi hyvin ja ainakin linjoissa on nähnyt huomattavaa kehitystä talven aikana, mutta myös muut yksiköt ovat kehittyneet mun mielestä erittäin hyvin. Erittäin kehittyvä ja mä sanoisin, että se on nopea ja ehkä jopa aggressiivinen. Pelirakentaja, vahvat running backit, hyökkäyksen linjasta löytyy osaamista. We have, I think, probably the best quarterback in Finland, and probably one of the best receivers as well. Tavoitteita. Ja pyritään pitää tietenkin vastustaja mahdollisimman pienissä pistemäärissä ja vastustaja saa edetä kentällä, mutta jossain vaiheessa me otetaan pallo itsellemme. No ei kai sitä mitään muuta voi odottaa kuin mitallia ja kultaista sellaista. Expectations are high. I was at a couple of the games last year, and they played pretty well. So I'm expecting them to win a lot of games and compete for a championship. Tavoite on mitalipeleihin ja parantaa viime vuoden sitä vitossia tietenkin. Se vaatii sitten vaan paljon työtä joukkueelta.